Hei ja tervetuloa toisille pelikasvatuksen kesäpäiville. Meillä on taas erinomainen kattaus ja katsaus suomalaiseen pelikasvatukseen, pelitutkimukseen, pelialalle, pelitoimintaan ja myös ihan tekoälyyn. Ihan ensiksi muutamia sanoja käytännöistä. Ykkösasia on tietysti se, että pelikasvattajien kesäpäivät on turvallinen tila, ei tehdä mitään henkilökohtaisia hyökkäyksiä, kunnioitetaan muita ihmisiä tällä paikalla. Ja te voitte osallistua keskusteluun chatissa, ja kun teette sen, niin jos sanotte siellä jotain erityisen nokkelaa, tai jos teillä on kysymys jollekin esittäjälle, niin me saatetaan nostaa se tähän tyyliin sitten näkyviin kaikille striimin seuraajille. Ja esittäjät näkee koko ajan teidän käymää keskustelua tuolla, että voivat sitten oman huomionsa mukaan vastata teidän kysymyksiin siinä esitysten aikana. Aikataulullisesti meillä on aika lyhyitä esityksiä koko päivä, pari taukoa, pidempi lounastauko. Ja kaikki nämä puheenvuorot tallennetaan, tekstitetään ja julkaistaan sitten vähän myöhemmin tuolla Asiaa mediakasvatuksesta YouTube-kanavalla. Ohjelmasta sen verran, että tämän mun avauksen jälkeen päästetään Mikko Meriläinen kertomaan vähän pelitutkimuksesta, tuoreita pelitutkimuskatsauksia ja sen jälkeen myös lisää selvityksiä Annukalta. Ja sitten päästään mielenkiintoisiin digitaalisiin mielenterveysinventioihin. Meliora-peli, joka on ollut kansainvälisessäkin mediassa, niin päästään kuulemaan myös siitä. Ja sitten Jukka Koivisto tulee kertomaan näistä pelimekaniikoista, pelintekijän näkökulmasta. Sitten meillä on aamulla vielä, aloitetaan osuus perusteellisesti pelikehityksestä, jossa katsotaan vähän pakohuonepelejä ja nuorten osallistamista pelin kehittämiseen ennen lounastaukoa. Iltapäivällä päästetään sitten Pelikasvatus Suomessa selvityksen tekijät ääneen. Ja sitten meillä on viime vuonna käynnistynyt pelitoimintaa Suomessa verkkopalvelu. Kuullaan vähän, miten se on lähtenyt liikkeelle, miten paljon erilaista pelitoimintaa sieltä löytyy. Ja sitten loppuiltapäivää kohti niin keskustellaan nuorten vapaaehtoistoiminnasta verkossa. Mietitään vähän, että millaista on vanhemmuus digitaalisen median aikana. Ja sitten illan päättää Panu Räsänen Verkestä, joka kertoo tekoälystä ja sen merkityksestä pelikasvatukselle. Ja mä kokoon sitten vielä muutaman asian yhteen. Sitten mä haluaisin nostaa vähän pelikasvattajien verkoston tilaa. Valtaosa tämän tilaisuuden seuraajista on pelikasvattajia eri puolilta Suomea. Ja pelikasvattajien verkosto on nyt yli 10 vuotta vanha työntekijälähtöinen verkosto, joka keskittyy pelikasvatuksen kehittämiseen Suomessa. Meillä on Facebook-ryhmä, jossa on melkein 2500 jäsentä, ja se on 58% siitä naisia, 40% miehiä. Eli jos tavallisesti kasvatuksen alalla Suomessa on semmoinen 79% naisia, niin tämä pelimediana on muuttanut tätä kasvatuksen muotoa sitten ehkä mies, tai että on poikkeuksellisesti paljon miehiä myös kasvattajissa, kun puhutaan pelikasvatuksesta. Paikkakunnat menee aika lailla sen mukaan, että missä meillä Suomessa asuu väkeä. Ja pelikasvatuksen tarve ei ole mennyt mihinkään. Et meillä on kuitenkin iso osa, erityisesti miesten ajasta, menee digitaalisten pelien parissa. Mutta tarve on myös siinä, että meillä on, kun katsotaan meidän kulttuuria, niin pelit usein jäävät siinä huomiotta. Esimerkiksi viime vuonna julkaistiin taiteen ja kulttuurin barometri, minkä mukaan pelialalla ei työskentele lainkaan taiteentekijöitä, koska sitä ei oltu kysytty siinä barometrissa. Et meillä on paljon tämmöistä työtä pelikasvattajien verkostolla, jossa voitaisiin olla aktiivisempia. Korona upotti meillä muuten aika säännölliset verkostokokoukset. Tuossa näkyy mustalla aika ennen koronaa ja sitten koronan jälkeen. Ja sitten tuolla 2023-2024 noin alleviivatut on ollut pohjoisen verkostokokouksia.
että meillä ei ole ollut oikein semmoista säännöllisyyttä näissä verkostokokouksissa, ja sen takia pelikasvattajien verkosto on viime aikoina ollut aika lailla semmoinen Facebook-ryhmä käytännössä enemmän. Ja tämä on semmoinen asia, mihin on toivottu jonkunnäköistä, sanotaanko, ryhtiliikettä, ja sen takia mulla onkin ehdotus, mihin toivon, että tämän aikana käytätte aikaa miettiessänne ja keskustellessanne, että luodaan pelikasvattajien verkostolle tämmöinen ohjausryhmä, jossa voitaisiin sitten miettiä niitä asioita, joita pitäisi edistää. Ja mun ehdotus on, että tämä ohjausryhmätyöskentely, mitä lähdettäisiin miettimään, olisi tämmöinen 2-vuotinen PJ-kausi puheenjohtajana, joku organisaatio aina kerrallaan, joka toimii koollekutsujana. Kansallinen audiovisuaalinen instituutti voi toimia tässä sihteerinä, auttaa käytännön järjestelyissä, rahoittaa toimintaa, mutta puheenjohtajan olisi hyvä olla joku muu kuin kansallinen audiovisuaalinen instituutti. Ehkä semmoinen 4 kokousta vuodessa ja 8-10 jäsentä. Ja ajatuksena se, että jos joku jäsen ei pääse paikalle, niin lähettää omasta organisaatiostaan sitten sijaisen, että saadaan edistettyä asioita. Ja jos tämä on semmoinen asia, mikä teitä kiinnostaa, niin tuohon osoitteeseen, kun suuntaatte, mä laitan sen linkin tuossa oman puheenvuoron jälkeen kanssa tuonne chattiin, niin voitte ilmoittaa kiinnostuksenne oman organisaationne puolesta siihen, että haluatte osallistua ohjausryhmätyöskentelyyn, ja myös voitte ilmoittaa kiinnostuksen siitä, että haluaisitko toimia puheenjohtajana tässä toiminnassa. Mä toivon, että tämä pelikasvatuksen kesäpäivät herättää teillä uusia ajatuksia, saatte uusia ideoita ensi syksyä varten ja mahdollisesti myös uusia hyviä kontakteja sen suhteen, että keiden kanssa toimitte yhdessä. Mä toivotan omasta puolestani erittäin hyvää webinaaripäivää, ja keskustelua tosiaan voi käydä tosi aktiivisesti tuolla kommenttikentän puolella, ja me esittäjät seurataan sitä sitten tässä samalla.